No niin, tervetuloa tänne taas ja tervetuloa taas meidän kotka. Se yksi säikytti sen pois tuossa. Pikku hetki, jatketaanpas tuota meidän tarinaa eteenpäin. Nyt ollaan vähän eri paikassa, missä ei yleensä olla. Ollaan vaan käytytään, me vaan tulin tonne tekemään. Eli siis oli jossakin täällä. Order the people ei ollut se. En pääse lähemmäksi. Mikäs se nyt oli? Tuolla. Tuolla oli se koti. Mennäänpäs käymään siellä. Mennäänpäs käymään siellä. Joo, me on tossa vähän niinku kehittää hahmoa. Viime kerrassa 23 level skilliä laitettu. Katsotaan jos päästään nyt kunnon vähän eteenpäin. Vähän seikkaillut siellä sun täällä. Tehnyt mitä sun tätä. Offstreams. Täytyy sitä kehitellä. Mutta samat aset on. Ja puuta menee niin hemmetissä kun haluut upgradeaa. Ja rahaa. Pitäis ottaa jossain vaiheessa syökäne jonkun kimppuun ja vetää poundia ihan niinku täysin ja saada se troopia kattoo kuinka paljon vittu maksaa. On jo vähän pari laivataistelussa ollutkin tänään offstreamissa. Löytyi hieno laiva minkä mä pääsin niinku hoitamaan. Mä sain uuden laivakuvion. Mä laitoin sen päälle. Oli ihan kiva. Mennään tälleen. Näyttää hienolta. Otetaan toi. Ziplinei. Köyttä pitkin. Jaa, hyppyy. Ei satu missään. Ja mennään taas. Noin. Siellä olisi tommonen joku kreikkalainen diplomaatti, poliitikko. Jos se on se, niin sitä ei varmaankaan tapeta. Sehän on meidän työntekijä. Anteeksi, saaks me mennä tässä? We'll be watching you, Miss Dios. At least give them a welcome first. Pericles welcomes you to his symposium. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Did you hear about the commander's sword? Heard he never cleans. Step Hyvä. away. Can't be good for the sword. Ei me pysy pois, nyt kävelee vaan hiljaa, ettei ne nyt mitään. Ne kyllä sanoi, että tervetuloa, niin mitä no, kiitoksia oikein paljon. Minäpä tulee sitten. Kävellään nyt ihan rauhallisesti, ei juosta. Ei mikään hätä. Ei oo mikään hätä. Alexios, it's you! Phoebe? You said you weren't coming back to Kefalonia, so I decided to leave too. I said I wouldn't be coming back, but I don't remember saying you should leave. Well, here I am. Mitä hemmettiä sä täällä teet? Ja Ateenassa. Oi jumalauta. How did you even get here, Phoebe? Well, I did make some drachmi working for Marcos. So you paid someone to bring you to Athens? Not exactly. Phoebe... I needed a drachmi for when I arrived.
I couldn't use it all to leave, and I didn't want to wait any longer. So I sneaked on a ship. Don't worry, nobody saw. I just can't believe you made it. I don't remember much of Athens from when I was a baby. But every once in a while, something feels familiar. It's nice. I can't believe you're here. Me either. I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So, you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. I don't understand why I have to change. It's just what you do here. I felt weird at first, but you forget about it pretty fast. And my weapons? Don't worry, I'll take care of them. We don't want to scare people in there. Well... Moi how is it you're perke. working for Aspasia? Well, I did get into a little bit of trouble after I got to Athens. I may have been a leader of a small group of orphans that tried to cheat Aspasia. We didn't know it was her, though. And you convinced her to hire you? No, she asked me on her own. That was lucky. I think I'm ready to go in. You can't. Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. Voi vittu tätä politiikkaa. Pingviinipuku ja kaikkea muuta. Voi perkele. Ateenalaiset. I'll get changed. Oh. Promise you'll take care of my things. Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. Ja mä päivitin niitä tänään vielä. Mun aseita, jos ne hukkuu, niin... Mennään sulle tukkapöllöä ja heitän sinut takas sinne. Uncomfortable in this. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Okei, bye. Heippa. You just got here. You can't leave already. Voihan. Katso. Katso! Anteeksi, kun peli päättää, että ovi on lukossa, niin ovi on lukossa. Hei! Voisit sä avata tuon oven? Mä pääsisin täältä pois. Ja tuo mun aseet ja armorin mukana. Kiitos. No menee nyt. Mene pois sieltä! No niin, puhutaan nyt sulle. Here, Alexios. The mighty mercenary and traveler has finally made his grand entrance. Only slightly late, too. Herodotos. Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongue. Ah, Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides.
Looks more like a lover's quarrel to me. Hermippos has also written his fair share of comedies. You should drink more. Lately, his attitudes have garnered him more notice than his works. However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an ape is Thrasymachos. If you listen closely, you'll notice he and Socrates are actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Se on kännis. Kuin käki. Ja jotain muuta. Let's not use Alcibiades as an example. Be good and don't drink too much. So, tell me, what does a Misthios like you think of a party like this? This is going to be a long night. Parties should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your sister said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. Uusi ne. Minäpä lähden etsimään. Tönästään I sitä. suppose you've come in here to mock me for my fight with Euripides. I've seen lots of fights. That wasn't one. I really made a fool of myself this time, didn't I? I'm Sophocles, though I'm sure you knew that. And you are? I am looking for information that'll help me find someone. A Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous, Xanthodontus exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So, we get him drunk, and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right, if nothing else, this party could use the help. You need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. How do you know Pericles? I believe you mean to ask me, how does Pericles know you? I'm the greatest dramatist in the land, mentor to Euripides, lover of Asclepios, father of theater, and so on, and so on. I'm sure it's a real honor to have you hiding in his kitchen. You're awfully worked up over Euripides.
You sure you're just friends? I'm never just anything, foreigner. Though I confess, Euripides and I hold a bond deeper than brotherhood. Why he slams it with that banal young plaything, Aristophanes, I'll never know. I'll get Selvä. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their... Pikku hetki. Pikku hetkinen, mulla on yksi tehtävä, jossa voi mennä yli 20 minuuttia. Sen nimi on OTTO. Ja missä vitussa mun puhelin, kun mä heitin sen tuohon mun sängylle ja sit se hyppäsi johonkin tonne. Vituttaa niin paljon. Pikku hetki, jatketaan tässä sitten 30 minuutin jälkeen. Pahoittelen tästä tauosta.
Helvettiä täällä mainostetaan. Masaa perkele. Eikö ihminen voi olla ilman mainostamasta? En mä taida tietää se ehkä. Mick, I'll let you know if your plan worked. No niin. Terve. Mä tönäsin sua ja tuu kyselle. Noin. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Can I help you with something? Jaa. I've come to get your finest dry wine. Yes, take it. But get out of my kitchen. I'm very busy, you know. No niin, keittiössä saatiin tuota. Jaa, siinä niin. En ymmärrä. That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing my impression of Cleon. I call it the Orange Ape. Tell me, what does it think? I am called many things. It isn't one of them. What do you call yourself then? Creature of many names? Alexios. I wouldn't peg you as an Alexios. But never mind. I'm Aristophanes. And this man is Euripides. Oh, come on. Introduce yourself. I'm Euripides. For a playwright, you're not much for words. Good men lead quiet lives, as old Euripides likes to say. Don't you, Euripides? When I need to relax, I start to fight. For you, though... Quickly! Bring him some wine so that he might say something clever. After my argument with Sophocles, I think I'd rather keep my head clear. I'm only here because I'm searching for someone. And yet it gave us the distinct impression it was here to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? I'm Pericles' new servant. I'd be happy to bring some wine. An Athenian servant, you. And these are wine-pouring muscles. I was a rower on Pericles' ship, where he took pity on me. Now, I pour wine for people who question my word. And his. I wasn't questioning, perhaps one drink. To Dionysos! This is delicious! This is nectar of the gods. Another round! How about some more? Where did you find this delicious wine? It must be Pericles' finest. You know what they say, good wine makes good friends. Joko aletaan kyselee. Why don't you just apologize to Sophocles? It's he who should apologize to you. Sophocles is a friend, and one good friend is worth an entire family. He just needs time to recover from his outburst. Pericles has invited all of you here for some reason. Either we dine here and praise Pericles, or we dine with Cleon. But Cleon has all the charm of a typical politician. A horrible voice, bad breathing, and vulgar manners. Okei, ottakaa lisää. Täytyy alkaa kysellä noita asioita. This is the best symposium I've been to in a while. No niin! You know what? I like Nyt you. kannattaa. You here? I brought myself. I'm on the trail of a woman who fled Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart.
Every Pidis, write her into a play. I've heard Spartan mothers go to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she would trust priests. Then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for help, there's no doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Here I come. Hei, mulla on asia. How's Euripides? Drunk, I hope. No totta kai. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. Nah, quest complete. Rig it up. Tonne. Mennään tänne. Someone's been hurt. Open this door, or I'll kick it in! No, don't mind her. She likes to watch. Tämä. Look at you. Oi vittu mikä saatana homppel. Authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Oi Did vittu. you come to join us? It sounded like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to Oi distinguish vittu, älä between sounds koske. of pleasure and pain. Ei. Had I known you were Ei. going to knock, I would have left my door Saako lyödä turpaa? wide open for you. I only came to this symposium to find someone. Sounds like we can help each other then, doesn't it? You fetch us a bit of oil, I help you find who you're looking for. Maybe they're in here. She's not in there. I think I'll check all the same. I come bearing gifts. We're saved! Ota se öljy ja painu These vittu. women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Let's have some fun! What do you say? Care to join us? Nope. Now it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Pietera? I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh, no. These women are unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues.
When you reach Corinth, find Anfusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Saaks me tappaa Anfusa in sinut? Corinth. It's not much, but it's a start. Saako me lähteä nyt pois? Tää on hyvä, kun tää antaa mulle XP:tä. Tommosissa pikkujutuissa 8700. Joko saa lähteä pois? Minne? Tonne. Being so new to Athens and gaining access to this symposium is no small feat. Though you said there are things you wouldn't do, you gained Pericles' trust so quickly. I've made my choice. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? If you've been arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. We're discussing the nature of rules. Where better to do so than here? I'll ask you the same question I asked Thrasymachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient, and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! This argument between you two is pointless. Perhaps. How do you define art? I'm not getting dragged into this. Very well. Answer this. Does the artist not give form and symmetry to her subject? Well, yes. Laws and justice do much the same for people, do they not? And is there any better way to communicate the story of a people than by revealing its customs and laws? If yes, then ruling, and thus justice, must be an art, as Thrasymachos says. If you say so. Aspasia. You shouldn't be too hard on Socrates. He really has a brilliant mind, even if he comes off a little strong. He isn't always like that, is he? Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Alexios can help. Everyone listens when he talks. That'll be fine. Run along. Alexios will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here. The clothes, they fit you well, I trust. I'd be more comfortable in these clothes if I had a blade in my hand. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I've been searching for a woman named Mirini, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else?
Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Yläkerta. Väistäkää, saatana, mulla on kiire. Taas ovi. Alexios! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. Phidias was awaiting trial, but you had... Mitä vittua se huutaa, saatana! Pikkuhet. He get him out of Athens. I figured you, of all people, would want to follow the law. Phidias is a very dear friend. I didn't want to risk him being found guilty. And of course, there were other threats. So you knew? I know he's delusional, but one day when you have a friend you'd do anything for, you'll understand. I don't understand why you had Anaxagoras ostracized. Socrates said he was your friend. I won't risk the lives of those close to me if there's something I can do about it. So you did this to protect him? Anaxagoras understood my fears. 10 years may be a long time, but at least he'll be safe. Why send Metiochos to the fishing district if it's dangerous? I would never have sent him into danger willingly. It seems you have many loyal friends. My people are important to me. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future.
Spartans outside the walls, people crammed inside. I don't envy you. Even so, there isn't another city I'd rather live in. I can't say I know how that feels. When you find your place, you'll know it. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. Nyt pääset. Et pääse hyppäämään, menee rappusia pitkin. No niin, joko mä pääsen pois. You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? No vittu kyllä. I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You get used to it. It's nice. What are you going to do now? Mä saat kertoa mihin mun pitää mennä. Koska mie en nyt tiedä yhtä. Meni ohi tuo niinku politiikka paska, että. Kun sä tiedät paremmin, että minne pitää mennä. Chaos. Chaos. No se on siinä aikaan. The island of Chaos that I need to meet. I think I'll head there first. I've heard there are pirates there. I'll be sure to be careful. Voi. Mieri rosvo. About Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Vittu Kefalonia... kun minä nyt saadun huutamaan taas. Ei saatana aleta olla vittu, ei anneta olla saatana vittu rauhassa. Minä on mikään vittu papukaija, joka niinku menee sanoa toiselle, että... Ja sit toinen täytyy mennä sanoa toiselle tuota ja tätä. Isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened. Okay? Okay, thanks. I knew I could count on you. Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. Jotain. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Alexios! Väistä saatana. Don't step out of line. 10 tonni. Olisi hyvä, jos näyttäisit itsesi.
Siinä on tehtäviä. 23. Mä oon kuullut sen nimen jossain täällä. Kios. Kios. 26. Ei nyt ihan sinne vielä. Ei nyt vielä sinne. Niin, Odysseyhan on päätehtävät, eiks niin? Se on kos. Voi olla vaikka kossupullo. Vaikka mun mielestä. Se on kos. Keos. Pohjoinen. Keos. Kuuluu sen nimeä ennenkin. Kiitoksia oikein paljon ystäväisen. Soitteli mulle ja sanoi, että kerro missä on. Mä tajusin, että ei vittu. Mä oon käynyt täällä jo. No. Hyvä. Aletaan sitten vetää ympäri jämpäri tätä. I don't see any soldiers here. Only pirates. They must be running the whole island. Ja mä ihmettelin, että miksi tää paikka on niin tälleen punainen. No ehkä se nyt selvisi.
Ei ihme, ettei päässyt kunnolla satamaan. Koska se oli tarina juttu. Paikka. Onneksi mulla oli toi pääs nopeasti. No, katsotaan mitä nyt tapahtuu. Vai tapahtuuko mitään? Mikä siellä huutelee? Oho. Gods have mercy! You want mercy? Those who trade in slaves anywhere on my island will be marked as slaves themselves, then hauled to Attica and fed to the system they tried to profit from. Get this scum out of my sight. Jahas. I thought all pirates were slavers. And you are? My name is Alexios. Well, Alexios, we're all thought to be murderers too. So, tell me why I shouldn't kill you right here. I was told you're a trader of information. Among other things, yes. I'm looking for someone. Sneaking into my city is a strange way to make a first impression. I needed to speak with you directly. I didn't think your pirates would just let me walk up and knock. Then speak. I'm looking for a woman. She left Sparta when I was a child. I'll need more than that, Alexios. She has birthmarks on her arm that form the constellation Aquila. Now, that is something I can work with. Just who exactly is this woman? She's my mother. I haven't seen her since I was a child. So, you're on a quest to find your family? Something like that. Then your path is not an easy one. Aspasia's the one who sent me to find you. Aspasia? Now why would she do that? She said you might have information that could help me in my search. You can have anything for the right price. And what is that price? One you can afford, I'm sure. Why do you need so much drachmi? I have a city to secure and people to protect. Vittu, I have mulla no ei interest 15 in going to war. I just want to make sure the war doesn't come to us. I don't have that kind of drachmi. I find that surprising, given your profession. What proof do I have that you'll even find her? I already know Merini. How do you know that name? That's not all I know. Getting that much drachmi won't be easy. You have a ship and a crew? That's enough to find work here in Coresia. And there is a stockpile of drachmi held in the fort on the far side of the island. You want me to steal from your island? The other locals aren't too happy about us pirates. Their leader has amassed a fortune. If they have no drachmi, they can't do anything stupid. Don't worry. As long as you're working for me, you're one of us. Trust a pirate to only help for a boatload of drachmi. If I'm going to pay her, I need to find some work on this island. Oi jumalauta. Mikäs meidän rahatilanne tällä hetkellä? 4 tonnia. Jaa. Tuolla on joku hyvä juttu. Tuolla on myöskin pikkutehtäviä. Sivutehtäviä. Jos lähtee ne sivutehtävissä. Toivottavasti annatte mulle rahaa. Koska vittu mä vallotin muuten turhaa tämän much paikan. easier to travel the island now that everyone won't try to kill me on sight. Niin. Xenia and her crew really destroyed the place. If they burn everything, how do they expect to keep the people quiet? Jee, nyt mä saan olla täällä ihan rauhassa. Harmi, että mä vähän Blacksmithille tuhlasin rahaa ja muuta. Voi vittu. Mulla oli yli 10 tonnia jossain vaiheessa. Olisiko ollut 7?
Ei. Lähellä 10 tonnia. Lähellä 10 tonnia mulla oli. You sound troubled. I'm trying to steal Xenia a great treasure to celebrate her victory over chaos, but the directions have been stolen. And I suppose you want someone to steal them back. I tried, but they were stolen by the leader of Koresia, who Xenia banished from the city. There's a new truce between them, but no pirate would touch that. Lucky for you, I'm no pirate. Are you saying you'll help me? No, There's something in it for you if you do. I suppose I could get your directions? Poseidon blesses me with good fortune at last. So where am I going? To the other side of the island. You'll find the tablet in the leader's house there. Once you have it, head to the nearby village of Poisa and deliver it to my associate. You said the leader's house is near Piesa? Yes, to the south of the village. Where is Piesa? It's on the east coast of the island of Chaos. Hyvä tiedä. Don't worry, I'll get what you want. Xenia will be thrilled. I await your return. Voisiks me mennä vähän nopeammin kuin juosta? Tuolla. Totta kai. Se oli hyvä, että me kävi ennakkoon noin kaikki jutut ottamassa, että me pääsen nopeammin näin. Ja, no niin, no. Merilosvo, niin. Merilos. 15 tonni. Poundit ei oo ikinä maksanut noin paljon. Yhteensä yli varmaankin on poundit maksanut. Vois vaan mennä merelle ja kiusaa ateenalaisia. Hehehehe. Niin, mulla on hieno laiva. Niin kuin mä sanoin, että minä löysin yhden laivan tuolta jostain ja se halusi tapella, niin se oli 21-tepunen, sillä oli kruunu. Niin me olivat tälleen, aluksi me olivat tälleen, että onks nää mun vihollisia vai mitä nää on? If there's a map, it's in there. Niin sit me olivat tälleen näin, että jaa. No, tapellaan sitten. Ennen kuin mä oon käynyt tuolla. Ennen kuin mä oon vaan käynyt täällä ja tappanut nää. Keep a sharp watch here. Hei, anteeksi, mulla on asia. Voisitko olla hiljaa? Anteeksi. Minua ei kiinnosta, vaikka minut nähdään. Hei. Anna mun lyödä. Jahaa, siitä saa. Kato, kun näistä saa tämmöstä XP:tä, niin mä saan kohtaa niinku leveli. Mä saan nuolia tosta. Kiitos. Vaikka mä oon käynyt jo täällä. Mä oon tehnyt tämän paikan jo. Emme nyt stelttiä aikonutkaan, niin me mennään niinku asiaan mukaan. Jos me nähdään, niin sit raaka voima. No. Terve. Anteeksi. Täällä on vähän häiriötekijöitä. Me hoidan tän, niin me sit jatketaan Bounty Hunterin kanssa. Kiitos. Haha! Vedä käteen oma. Mene kohti! Aina. Jalat alta ja noin. Ja sitten lyö. Mene sinäkin hemmettisi. Kukaan ei oo kutsunut sua tänne.
Level 24. Mikäs siinä? Kyllä kelpaa. Ai vittu, mä muistan tän paikan, nää ei oo kiva paikka ilveksiä. Nää saari ei oo kiva, kun ilveksiä on niinku joka paikassa. Tuonne. Tuossa on kyllä laiva. Laiva! Ja vois näyttää oma laivan. Mä sain niitä semmosen hienon jutun niinku laivaa. Laivaa saa sen niinku purjeet ja kaikki muu. Se on oikea suunta. Anteeksi vaimmansa. Se on oikea suunta. Mä vaan juoksen siitä sinne. Se on siellä kaupungissa. Siellä näkyy merkki. Anteeksi vain. Mutta nyt ei olla niinku ihan sokeita. Mä voin näyttää. Heti kun latausruutu menee. Nyt. Tuujo. Niin, mitä sinä et tässä niinku ymmärrä, että se on pakko. Niin, mutta se on 300 metriä vaan. Se on täällä päin. Se on tuolla päin. Kato. 300 metriä. Mutta ei hätä. Miten ei tää tarkoituksen? Mä näytän mun laiva. Vittu kun se saatana kysymysmerkki hämäsiä. Jos siellä vittu olit siellä. Katso sitä. Se on vähän erilainen. Mä voisin näyttää vähän paremmin. Tuolla on laiva. Katso nyt sitä. Tämän minä sain, kun minä kukisin tuon laivan. Missä se oli? Täällä. Se seilasi täällä päin. Mulla oli semmonen tiimalasi tehtävä, joka mun piti tehdä. Niin se niinku merirosvoja piti tuhota 5. No, miepä lähdin niinku tehtävälle täällä, niin mä lähdin vaan tänne näin ja täällä oli merirosvoi. Sit se tuli vähän vittuilemaan mulle siinä samalla kun me yritetään tuhota, niin merirosvoi. Sitten mä ihmettelin, että mikä vittu laiva toi on. Sitten mä katoin niinku haukalla tai kotkalla katoin sen, että mikä se on. Se ei sanonut, että onko se ateenalainen vai onko se spartalainen. Mä tälleen, se joku emperor tai jotain, niin mä olin vaan tälleen. Mennään sen lähelle ja rämmätään. Sitten kun mä lähestyin sitä, niin sitten ne huomasi heti, että ne käy kimppuun, niin ne oli vaan tälleen. Tuhotaan toi. Me voisin maksaa nyt ton oikeesti pois. Niin sit mä niinku tappelin sen kanssa ja voitin sen, niin tietenkin mä rantauduin siihen laivaan. Mä menin siihen laivaan niinku silleen kunnolla ja ammuin niitä nuolia. Mä en tiedä miten toi keihäs toimii. Toimiiko se samalla lailla kun mä ammun niitä nuolia, niin keihäitä lentää. En mä tiedä. Mutta yhdessä tappelussa, mihin mä hyökkäsin kerran yhteen laivan kimppuun, oli, että kun mä ammun nuolet, niin joku keihäs osui johonkin siellä olevaan laivan tyyppiin. Ja se tuli silleen hidastettuna, osui siihen. No tää. Jaa. Selvä. Sinne meni ihminen. En tiedä. Vaikka se näytetään tuossa laivajutussa, niin mie en ymmärrä vieläkään miten sitä niinku käytetään sitä keihäsjuttua. Vaikka se tuossa jossakin tuolla, kun se kerrotaan.
R1. Mikä oli R1? R2, R1. No sitten mä käytän, että me tähtää ja ammun ne tulinuoliin. Mä painan vaan tota. Mä painan tota kyllä. En minä tiedä. Minä en tiedä mitä tää toimii enää. Mut laivatappelut. Jonkun verran kivoi. This all looks so boring. What are you doing here? Oh, me? I was just in the area. What happened to your associate? He had other business to attend to. Left in a hurry. So I came to meet you. I see. Did you get the tablet? I guess I'll be paid handsomely then. But of course. You're a man after my own heart, you know. Thanks. Here's the tablet. Excellent. Now we can really get to the matter at hand. Let's see what we have here. This is interesting. The treasure is hidden in some Minoan ruins. Ah, but it's underwater. You can't swim? I'm a pirate. Of course I can fucking swim. I just don't like sharks. Oh, so you're a coward, not a weakling. I don't need to swim if I have a reliable mercenary to do it for me. I can't make a name for myself fishing for fabled treasure. With the drachmi I'm offering, you can buy any name you want. All right. I suppose I can help you recover your treasure. I knew you wouldn't be able to resist. Poseidon blesses me with good fortune at last. So where am I going? Here, take this key and head to the southern tip of Chaos. You'll find the entrance to the ruin there. It's sticky. Is that blood? Gods, no! Must have been the pomegranate I ate earlier. Hurry now. Time's a-wasting. What exactly is this treasure? It's said to be in the ancient ruins of Kinastros, so the treasure must be a rare artifact from before the island was settled. What's it like down there? The treasure is guarded by a frenzy of sharks. You'll find it in a chest at the heart of the island. Well, if it had been an easy job, you'd have done it yourself. How will I know if I'm looking in the right place? Head south from the lost garden of Pelailee. Even though the ruins are underwater, you'll see them just off the coast. I'll get you what you want. Tuhat 400 jotain. Toi ei nyt kyllä auta. Tulepas minun ihana laiva. Missäkö se laivasatama nyt onkaan? Se on täällä. Tulepas mun laiva tänne, niin lähdetään käymään tuolla. Vieläkin sanoin, että musta lippu Assassin's Creed 4. Se on paras laivatappelu ikinä. Get in position to sail! Did you find what you were looking for in Athens? A few clues, but this won't be easy. Well, it's a good start. All we can do now is trust the path the gods have laid out for us. I'm not the only one looking for my mother. The cult that wanted Nicolaus dead, they're also on my trail. Ah, they're no match for you. Se on vaan niin hyvä. Welcome back. There's a message for you on the board. Came from the Delos Islands. One of the cultists is there, Alexios. His name is Monarchis. You reading my messages, Barnabas? I may have taken a peek. Start throwing! No niin, vähän hidastetaan.
Aika kohdilla olla. Commander away. You're released until further orders. Se on hyvä. Kulttivihjeet on ihan hyvä. En ole nyt haita nähnyt. Nyt löytyi. Nyt löytyi vähän hemmetistä. Vähän ylös. Ei. Vittu se varjo. Se varjo hämäs. Voi vittu. Moka. Ylös. Moka. Mene keskeltä. Mien alla tappelee veden alla noitten kanssa. Hei kaverit! Kus teille menee? Oi vittu. Mene. Mene. Mä tonkin tosta. Saadaan location hoidettua. Lähetään täältä vaan. Hei, mä tiedän. Ylös. Nyt ei hukuta. Ai niin, ei mun tarvitse uida. No missä se nyt on? Estäkää. Anteeksi, mutta onko siinä merirosvolaiva? Head for open water. Ai niin joo, nää on merirosvo. We'll wait for the commander's Lähtekää. Joo, tullaan. Älä nyt saatana yritä siinä. Morjes. My friend, you are a gift from Poseidon himself. I try my best. I'm going to need that artifact from you now. First, my pay. I don't think so. Aha. Very funny. Now pay up. The last laugh is all mine. I'm in the business of double-crossing mercenaries. I didn't swim through sharks for this. That was your mistake, not mine. There was no treasure. Then why are you here? I came to tell you there's nothing down there. Someone else must have got there first. Then I'll kill you and check your remains, just to be sure. Kuulepas. Älä vittuile mulle. Mulle ei vittuilla.
Niin. Vittu, te teitte väärän virheen. Onneksi on yksi hukkuu tonne. Seuraava hukkuja. Vittu, se yksi ei kuollut. Mistä teitä vittu tulee? Nariniastako? Älkää nyt. Vittu, kun et halunnut maksaa, niin voi. Minä kyllä oisin antanut sitä. Archers, ready yourselves! Position! Wait until they are in range! We missed them! In position! We need to fire again! Kiva halusin tietää, miten sit käytetään. Näinkö sitä vaan käytetään? Tääkö on se keihäs? Näköjään. Oi voi. Increase speed! Minua ei huijata. Mua ei huijata. Mie luota sinua. Anna vaan rahaa. Ei ollut R2. R2 on eri. Kuules. Hyvä tietää. Mut mikä tää? Ready the ship for mooring! Mikä R1 on? Onks se vaan niinku ampuu tullinuoli? No keihät on. Noniin. Parkkeerataan tää nyt tähän. Hyvä tietää. Ei meillä on vittu vielä rahoja. Voi. Ois antanut mun rahat. Muuten ei ois kuollut. Kaksikymmentäneljä.
Voi vittu, sillä on keihät. Vittu, me ei noho keihäitä. Tuu tänne. Tuu tänne. Kuole, saatana. $161. Oli siinä mercenary, kun ei vittu ollut rahaa. Olisi hyvä tietää, missä semmonen olisi. Koska toi yksi saatana kusipää ei maksanut mulle. Se ei maksanut, joten vittu aika kiinnostaa. Eikä niin sä luota palkkasotureihin, jotka pettää. Meidän luota merirosvoihin, jotka pettää. Joten, minä en anna sulle sitä. Vedä vittu kättä. Täällä missä leader-kuvan. Jaa, sieltä saa ehkä tonnin, mutta se on toi. Sanotaanko nyt toi? Pikkunen hetki, missä täällä on nyt se leader-kuva? Tuolla on toi tehtävä. Siihen mä olis mennyt seuraavaksi. Tuolla on leader. Ai sä tarkoitat tätä vai? Ai sä tarkoitat tätä? Tätä, vai? Joo, siinä lukee. Find the national chest. Joo, kyllä. Jep. Mitä jos mennään sinne sitten, kun minä teen pienen jutun tuolla Blacksmithillä. Minä tulen ihan kohta takaisin. Pikkuhetkinen.
No niin, täällä taas. Suunnitelma käyntiin. Jos me haluaa se 15 donaa. Terve. What can I get for you? Myydä. Thanks for looking. No niin. Lähdetään tonne. Eiks niillä oo mitään arvoa? Se mitä siinä on, ne on niinku romua vai? Niillä ei oo mitään arvoa. Siis minä nyt tarkoitin sitä, että ne kannattaa myyä, koska ne on niinku romua. Niillä ei tee niinku mitään muuta kuin myydä. Sitä minä tarkoitin. Siis ne ei auta mitään päivityksiä tai mihinkään muuhun. Masa, kuulet se? They won't ask any questions. Best keep out of sight. Interesting. It seems Xenia doesn't control the entire island. No eihän se. Kun minä oon vallottanut tän. Spartalle. Mä oon käynyt täällä jo. Okei. No 2 tonnia tuli. Se vittu nää se on niin sokea. Noin. Yhdeksän tonnia. Yhdeksän tonnia 400. Se on kyllä.
Noniin. Tehtävään. Mikä täällä nyt on hätänyt? Mikä täällä nyt on? Ai kato spartalainen. Hoppista. Ei oo mun ongelma. Tää on mun nyt. Hyvä Spartaa! Hyvä Spartaa! Näytä niille! Tää on joku spartalainen kenraali, näin ei pysty voittamaan sitä. Miten sä oot tänne eksynyt? Ai kiitti. Tässä on 5. 4 vastaan 1. 5. 6. Oi, 7. Ei kun onks toi Sparta? Toi taitaa olla Sparta. Pitää tulla suojella kenraalle. Joo? En saa haittaa Minuuta ei haittaa yhtään. Mievatta leitä. Antaa rahan tulla. No niin. Terve. Anteeksi mä luuttaan tässä. Eikä haittaa. 45. Siviili otti siitä miekan vaan. Älkää nyt minun kimppuun tulko. En mä oo tehnyt mitään pahaa. En oo tehnyt mitään pahaa. Mä vaan kattellut. Mikä vittu siellä on? Ja on joku vittu sika. Ei oo kanat, se on sika. Se on sika! Sika! Villisika! Ei mun kippuu! Villisika! Ei oo kanat, kun se on villisiä. Minä en lyö. Anna niitten hoito. Hei! Työ ei ollut kivaa, mutta mä otan tänne. Meidän tänne. Mitä sä aiot tehdä? Häh? Mitä sä aiot tehdä? Voi. Etkö osaa uida? Niin. Kumpa tulis nyt joku tänne ja hakkaas ton. Kuka ei oo sun lähellä, mä hakkaan sun sitten. Tänne. Noin, hakattu. Missä on ruumiinta? Missä on hämminkiä? Missä on hämminkiä? Voi vittu noit sikoja, saatana. Oikees, älä vittu tule mua kimppuun. Mene vittu muualle, saatana vitun ylikasvanut vitun possu. Hei, tajut sä et sä kuole? Tuu tänne. Mä vaan haluun nähdä mitä siellä tapahtuu. Pelkäinen kuoli. Joo, te saatte hoitaa ton possun nyt ihan ite. Ei kato, siinä on. Mitä keskellä kaupunkia. Villisika. Ei oo mun ongelma. Terve. Haluatko pettää minut, kuten toi toinen? What do you need? Is this a bad time? Every time's a bad time. There's too much work and not enough people to do it. But I'm the only person who cares about that. Wait, did Xenia send you? She said you'd have work for me. Well, thank Poseidon. Finally, someone competent to help. Ships are pushing into our territory and testing us. Xenia wants to send a message to make sure people understand who owns this little part of the Aegean. What kind of message do you want to send? Sinking some ships while flying her colors should do the trick. That's one way to do it. We're still pirates. We've a reputation to uphold in these waters.
And nothing says respect me like a bit of blood spilling. Sounds to me like you're weakening the competition. Chaos not big enough for your ambitions? If we're going to take more territory, we wouldn't be hiring the likes of you. We'd do it ourselves. Best way to prevent an attack is to strike first. No arguments here. Selvä. I'll sink the ships for you. What am I targeting? Destroy a few ships from Sparta, a few from Athens, and a few bandit ones too. That's a lot of ship sinking. Just make sure you're flying Xenia's colors when you do the sinking. I'll pay you well to ensure the message is understood. Sails need repair. 3 broken Okay. on the top level. 2 on the second level. Spar. Vaihdetaanpas vähän laivan muotoa. Näyttääkö hyvältä, että? Näyttää kyllä hyvältä. Joo, toi näyttää ihan hyvältä. Lähdetäänpäs merille. Jos niitä nyt tulee vastaan. Otakaa se bossa nyt hemmettiin jäädä. Satama on siellä meren laidassa. Anteeksi herra, mutta minä en tiedä mitä he oikein sössöttävät. Yritän ohjeistaa heidät satamaan. Se on ranskalaisen sarjakuvasta. Toi juttu. Se on elokuva. Siinä puhutaan Roomasta. Milloin joku paikka valloittaa Rooman. Tai 2 henkilöä. No niin. Salvage nearby! Tuolla on merirosvolaiva. Hyökkäykseen! Feel that wind! Tää onko Ateena? Onko Ateena? Kotka. Ateena. Ateena. Ei Ateena, moi, kuis sul menee? Poundi kasvaa. Okei, no G-hässytut ei osu niin. Ne pitää läheltä. No! Tänne! Sinne menee Ateena. Mitäs tuolla? Jos mennään tonne. Saa sen toisen Ateena hoidettua. Täytyy hetki niin merillä. Hyvä kun tulee puuta. Niin hyvää puuta. Here we go! Sails down! Tuossa molemmat. Ensin hyökätään Ateenan kimppuun, sitten hyökätään... Pakko hyökätä. Oars down! Vähän hyvä kun noin heikottaa toisiaan. Miepä tuu tälleen yllätyshyökkäys. Yllätyshyökkäys. Hei, väistä! Väistä! Tulee päin!
Sinne meni. The Adrestia lives to sail once more. Speed up! Hei Ateena, älä mene mihinkään, mulla on asia. Haluatko puhua Jeesuksesta? The roads need time to rest. Archers! Take your marks! Attack! Now! Steady your hands. Pahoittelut. Pakko tehdä. Bändit taitaa olla ne merirosvot. Vittu, älä nyt jaksa siinä, saatana. Full speed! Ship the oars! Spartan laivaa nyt etitään yhtä ja sitten etitään niitä merirosvolaivoja. Niitähän pitää varmaankin tuhota, nehän on bändittilaivoja. Täällä on jotain. Tässä nyt merellä mennään. Get the oars ready! Good night, Ilios. Ai se oli kivi. Drop the sail! Tuolla on jotain. Get the oars out! Keep up the speed! More speed! Ihan sama. Puuta saadaan. Fast as we can! Archers! Let the arrow! Release now! Back to your mark! Arrows at the ready! Let's see what they make of fire! No! No! The fight is bombed! We miss! Balls ready! We live to sail another day! No niin, merirosvot enää. Faster! Väistä nyt siitä romu. No. Vitut me alan hakemaan niitä. Ja nyt etin niitä merirosva-aluksia. More speed! Full power! Hey! We can probably salvage that! Musta lippu yhdistää. Tuolla voi olla. Let's go! Maximum speed! Nyt ei saa tuhlata rahaa. Get that sail down! Vittu. Huomasin.
Tuo menee joku. Ready the oars! We're moving now! Vittu kun niitä mustia laivoja, niin musta lippuu siellä laivoja tarvitaan, niin ei se ois parasta. Tuolla on jotain laivoja. Jos noin 2 olis merirosvolaivoja, niin se olis hyvä. Saatan nää veden aallokot ei yhtään auta. Pirate! Pirate! Yes! Terve! Sails up now! Ready your bows! Light your arrows! Se tulee päin! Let's see them burn! We need to move before they hit us! Brace yourselves for impact! Archers, we need you! Älä nyt vittu kun me ei näe sitä yhtä. They're speeding up for a hit, Commander! Archer! Ale, anna tulla, anna tulla! Ready arrows! We'll use fire this time! Archer! Light your weapons! Aha! No niin! No meritappelu siihen. Näinkö kaukana sitä oltiin? Mikä nyt on hätänä? Terve! Joo, huomasin. Hyökätään! Hyökätään, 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 hyökätään! Hyökkäykseen! Itse te halusitte tapella, niin voi voi. Se yksi lensi meidän laiva. Ota siitä, ota siitä, ota siitä. Aha, se on tää ilma. Eikä haittanut. Ja se uppoaa. Ja se uppoaa. Ja se uppoaa purkumilla. Paikkaamme sen. Jäpä meni aika kauas.
Ne eipä tullut laivan mukaan. Jaa. Saaks meidän muuten rahaa? Täällä on taas semmonen... Täällä on taas niinku... Mitä vittu? Mie en oo tehnyt mitään! Kuulepas nyt, hyvä. Kuulepas, mä en oo vittu tehnyt sulle yhtään vittu mitään. Vittu sulla on keihäs. Niin nyt vittu näette keihättekä. Vittu keihä. Joo, kyllä mä tiedän. Vittuako tarvitsee tulla vittuilemaan? Mikä se oli? — 23, okei. No helvetti. Hyvä kattelin täällä nyt tätä. Kiitti rahoista. Kuinka paljon mulla on? 9762. Mitä? Mitä kohda tässä näkyy? Antaa olla. Mie kun menen tappaa vaan tommosen, niin se pauti lähtee pois. Niin vois mennä. Mä katsotaan tota Spartan alueen juttua tossa. Mitä vittu ne tappelee keskenään nyt? En minä tiedä. MPC. Ihan tyhmiä. Morjes. Yes? I've sunk the ships. I knew I liked you. Xenia will be pleased that her waters are back under her control. Flattery is fine, but I'm here for the bounty. Of course. On 440. 9300 XP. Jäpä tein tämmösen kiva jutun. Miepä näytän miten poundista päästä eroon ilman että maksetaan vittuakaan. Koska nyt mulla on 1000 jotain. 11 tonnia ehkä. No niin. Lataa. Tässä ei oo koko päivää aikaa. Tai koko iltaa. Nyt on ilta. Yö. Ne silleen yö. Voi olla yö. Tää on hyvä kun tää ei mitään niinku. Tää on hyvä kun enää ei satu. Tossa otetaan tuo ja vaikka mä hyppäisin näin korkealta, ei satu. Ai niinku myymään, joo. Vois mennä myymään. Anteeksi, minä tulen tässä nyt läpi.
Mulla on vähän kiire. I should be extra careful in this area. Terve. Minä tulin kertomaan, että Jeesus tulee hakemaan sinut. Ja! Heippa. Kiitoksia, että sai käydä täällä. Heippa. Mene siitä nyt. Siis mie päätin, että en mie nyt stealthis mene, mie vaan tälleen, mun täytyy tappaa tämä yksi henkilö, että mie saa poundin pois. Ei muuta. Terve. Kiitos rahas. Puska. Mitä se teki? Sielläkö ne yhdet on perässä? Ei. No niin, hieno. No niin. Seuraava poundi. Seuraava henkilö, jota tapetaan listalta. Se on tuolla. Joten mennään. No vittu, minä en jaksa sinua yhtään. Tuolla on tämmönen puuta. Niu. Nyt tehdään taas tähän kunnolla ja tere tulemas, tere menemään. I should stay hidden if I don't want to fight. Terve, kus pane? Morjes. No anteeksi, mä oon spartalainen ite, mä oon vittu teidän johtaja, joten painokaa vittuu siitä, mulla on vähän kiire. Terve! Yllätys! Heippa! Minä seilaan sinisellä merellä. Minä seilaan sinisellä merellä. Ne, jotka ei taju tuota. Minä vaan kerron se on semmonen vitsi. On ihminen. Ihminen kuulee... Tai oliko se Pikkukalle? Jompikumpi. Sanotaan, Pikkukalle. Se kuulee ihmeellistä ääntä. Hän kuulee, minä seilaan keltaisella merellä. Minä seilaan keltaisella merellä. Hän meni siihen huoneeseen, missä se kuului. Siellä oli potta, potassa oli kusta, ja siellä oli lehti, jossa muurahainen lauleli. Minä seilaan keltaisella merellä. Minä seilaan keltaisella merellä. Siinä se vitsi oli. Hyvin kerrottu. Kaikki nauraa. Hämmätä hyvä vitsi! No niin ilmeisesti oli. Hei kato, täällä on tämmösiä. Nice. Näitä mä tarvitsen. Kyllä mä tiedän, että tämmösiä tehtäviä on. Mut kun ne on vaan koko ajan laiva juttuja. Ei kiinnosta. Mä en halua laiva. Niin, se blacksmith. Bla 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 bla. Blacksmith. Blacksmith. Vois mennä myymään.
Ai niin, ei oo nyt enää bounty by the way. Ei tarvinnut maksaa. Ainoa mä oon huomannut, että mä oon oppinut sen tikariheitto assassin jutun, mitä siellä käytät. Mie en vaihtaa sitä myrkkyyn enää. Mä oon oppinut käyttämään sitä. Mä oon käyttänyt sitä. Niin kuin huomasit. Kiitos. Mitäköhän täällä nyt taas tapahtuu täällä kylässä? Hello. No morjes. Siitä sai hyvin. Siitäkin sai hyvin massi. Eli siis... Ei mun olisi edes tarvinnut tehdä, mitä minä olisin vaan voinut tehdä tän ja vittu 27 tonnia. 27 tonnia. Joo, ei hätää, onneksi mä oon säästänyt. No, siinä on 40 tonnia. Thank you. Se on se. Lähdetäänpä maksamaan 15 niin se ei oo enää yhtään mitään. Jep, kyllä. Hei, mä kävin tuolla tekes pari tehtävää, mutta mä täysin, että mun ei tarvinnut. Niin tässä on sulle se 15 tonnia, et ole hyvä. Ai vittu lauta. Onneksi mä oon säästänyt, mä en ois tajunnut ikinä, noin voi myyä. Mä oon ollut vaan köyhää yleensä. Enää en oo. Morjes! The mighty not Spartan returns. Here, take your Thakmi. Nothing feels better than a heavy purse filled with coin. The information I need. How long will it take? I already have it. You do? Yomerini now sails under the name of Finnikas. She started as a member of my crew, but we parted ways not too long ago. Okay. Backflashi. Ehkä. Muistelma. Ja. I'm leaving soon. Chaos is your home. But this isn't my true calling. My purpose. You might never find what you're looking for, Finnikas. I can't stop until I do. You are a great pirate. And you are an even greater friend. Don't forget me. Hittoko on jäätävä kokonaan toi. Do you know where she is now? She sailed southeast with her crew in search of a greater calling.
She was part of your crew? For a time. Why did she leave? Much too interested in the politics of war. Waste of a good pirate, if you ask me. I haven't heard from her since she left. Chaos is a long way from Sparta. How did your paths cross? On the sea, long ago. In her, I saw a better life. In me, she found freedom. Together, we own the waves. I can't believe she was a pirate. She's the kind of woman who, once she sets her mind to something, gets it done. Näköjään. Thank you. Home isn't a place. It's the people you're with. If you don't find what you're looking for, there's a place for you here. Kiitoksia. $11,000. Oi perkele, leveli on taas kohta saatavilla. No niin, no eiköhän jätetä tämä striimi tähän. Katsotaan milloin seuraava kerran. Katsotaan, että minä kylläkin teen off-stream-juttuja. Katsotaan missä ollaan seuraavalla kerralla. Minun nimeni on Temets. Ja se on moro.